No niin, ja tervetuloa taas tänne Minecraftin pariin. Ja niin ja siis tämähän on ihan testivideo vaan. Mä ajattelin pelata yhden Skywars-matchin ja sitten lopetetaan. No niin, ja eiköhän mennä yhteen nyt. Sitä taisi... Hei, mä en oo ikinä mennyt tässä. Yes. Toivottavasti ei oo mikään huono. 3, 2, 1. Nyt. No. Onko sulla 3D-capturing? Mikä 3D-capturing? Kuva video, hiljaa. Tää on ihan testivideo. Mikä 3D-capturing? Niinku että se näyttää, että sulla ei oo kamera siihen tietskan ulkopuolella. Se ottaa kaikki mitä on tietskan sisäpuolella. Niinku mikä kaikki paras YouTubeen. Joo, sillä ei oo mitään kameraa tossa. Mitä vittu? No. Se mitä se vaan. Perkele! Me saa. Jarkko vähän huijas mua. Miten niin? No kun mä sanoin, että mä aloitan tubentuksen. Joo, mä oon Okko, moi. Joo, niin se oli se, et sä voi kun se maksaa. Se ei maksa. Se maksaa se valentaminen, niin. Joo, maksaa. Mä taidan kuolla kohta, mutta... Well, I don't care! Siellä on taas semmonen nuubi silleen, mulla on jouskari. Just näin! Siellä on aina! Se on aina semmonen nuubi. Mulla on jouskari ja Siis se on just se... Katsopa tätä. Se on ainoa ase, minkä ne aina haluu sieltä. Jouskari! Jouskari! Anna mulle jouskari! Persisi! Mulla on jouskari! Apua! Matti, lyö sitä palikalla! Mä kuolin! Sitä ei saa tehdä. No se oli siinä.